Mitä me varsinaissuomalaiset kannamme harteillamme? Vastuuta läheisistämme, työstämme, kotiseutumme elinvoimasta. Tiedämme, että hartiavoimin yrittämällä voimme tuoda turvaa rakkaillemme. Sillä näillä harteilla kannetaan myös maailman suurinta onnea. Emme halua huolten painavan olkapäitä, joiden pitää vielä saada vankistua rauhassa. Senkin tiedämme, että rinnakkain hartioistamme tulee leveämmät. Yhdessä tekemällä saamme ideat itämään, annamme unelmille kasvuvaraa ja asetamme tulevaisuutemme toiveikkaaseen valoon. 4 varsinaissuomalaista osuuspankkia ovat nyt yhdessä OP Varsinais-Suomi. Ja yhdessä meillä on leveämmät hartiat.